transkription, eli saadaan sitten tänne myöskin noi tekstitykset ja ollaan sovittu sillä tavalla, että ei ehkä kysymysosioa välttämättä nauhoiteta, että uskallatte ja voitte kysyä ihan vapaasti mitä haluatte, niin se, että ne kysymykset jää kuitenkin ylös, jos me halutaan täydentää meidän UKK-listausta, että siellä tulee sellaisia. Mutta laitetaan tästä jako päälle. Mä en nyt tällä näytöllä, mikä mulla on, niin mä en näe, jos joku nostaa käsiä, niin tehdäänkö sillä tavalla, että jos jossain vaiheessa joku haluaa keskeyttää ja kysyä jonkun akuutin asian siihen väliin, niin Sanna, huikkaatko mulle sitten, että täällä olisi kysymys. Mutta jos on semmoinen että ei tarvitse siihen välttämättä just heti sitä vastausta, niin voi laittaa sen kysymyksen sinne chatin puolelle ja otetaan niitä myöskin siinä tilaisuuden lopussa, että voidaan käydä sitten läpi kysymyksiä teiltä yhdessä sieltä chatista ja myöskin sitten, että voitte kysyä siinä esityksen jälkeen. Ja tosiaan tilaisuus päättyy 11.15, eli semmoinen tunti ja vartti ollaan tämän aiheen äärellä. Nauhoite ja tämä esitysmateriaali julkaistaan myöskin sitten Ryhti-verkkosivuilla ja kaikille tulee teille linkki siitä, ketkä olette ilmoittautuneet ja laitan tämän myöskin sitten meidän uutiskirjeen tilaajille. Jos vaikka on silleen käynyt, että ei ole muistanut ilmoittautua tähän ja on saanut jotain muuta kautta vaikka tämän linkin, niin tämä meidän uutiskirjeen tilauslinkki laitetaan myöskin tuohon meidän chattiin, niin kannattaa käydä se tilaamassa. Eli aina näistä avustushauista ja tästä maakuntien liittojen ja kuntien siirtymän etemisestä raportoidaan sitä kautta myöskin, tai tiedotetaan sitä kautta sitten kaikille kunnille ja maakuntien liitoille. Mutta mun nimi on Jemina Suikki. Mä olen erityisasiantuntijana ympäristöministeriöstä ja mä vastaan tästä avustusohjelmasta. Mulla on kollega Sanna Käyhkö, joka myöskin tekee tässä hankkeessa töitä ja vastaa myöskin omalta osaltaan tämän avustuksen sujuvasta etenemisestä. Haluatko Sanna esitellä itsesi? Jaha. Okei, mulle ei Sanna kuulu. No niin, kyllä. Eihän se kuulu, jos mikrofoni ei ole päällä. Joo, eipä tässä sen enempää kuin suunnittelijana olen tässä hankkeessa ja muun muassa talouteen tai maksatuksiin tai yleisesti sitten tuohon hakemiseen liittyvistä kysymyksistä voi olla myös minuun yhteydessä. Hyvä, kiitos Sanna ja erittäin tärkeä rooli kyllä, että ei vaan pelkästään, että ei muuta kuin suunnittelija olen suunnittelijana. Se on äärimmäisen iso rooli tässä avustuksessa ja sen sujuvassa käytössä ja hallinnassa. Mutta joo, mennään eteenpäin. Eli tämän infon sisältö olisi kutakuinkin tällainen. Eli ensin mä vähän kerron, että mikä tämä valtakunnallinen rakennetun ympäristön digitalisaatio-uudistus on ja miten se liittyy kuntien ja maakuntien liittoihin. Sitten käydään läpi vähän näitä avustuksen tavoitteita, eli mitä sillä pyritään aikaansaamaan. Ja myöskin sitten, että mitä ne on ne avustettavat toimenpiteet, johon voitte sitä rahoitusta hakea, miten sitä hakemista tehdään. Sitten vähän yhteistyöhankkeiden merkityksestä, eli näitä tehdään tämmöisinä yhteiskehittämishankkeina. Meidän hakukierroksilla on tämmöinen ollut aiemminkin, mutta nyt tällä hakukierroksella on velvoite, että täytyy olla tietty määrä kuntia ja maakuntien liittojen mukana. Ja Sanna kertoo sitten vähän, että mikä tuo käytännön toteutus näissä yhteishankkeissa on. Sitten käydään vähän, että miten näitä hakemuksia arvioidaan ja sitten näytän vähän esimerkkejä avustetuista hankkeista aiemmilta kierroksilta, joka saattaa antaa sitä konkretiaa sitten, että mitä tulee hakea tai mitä toimenpiteitä ne voi olla, mitä haetaan. Ja sitten käydään tuohon kysymyksiä ja vastauksia osuuteen. Eli pääsette tekin ääneen tässä näin. Mutta pidemmittä puheitta, mä en ole ihan varma, että kuinka moni teistä tietää Ryhti-hankkeesta, mikä tämä oikeastaan on ja mitä tässä tehdään. Mä oletan, että ei välttämättä tule ihan uutena informaationa, mutta laitetaan tuonne myöskin meidän ihan perustietoa linkkien kautta tuohon chattiin, jos tarvitsee ehkä tarkemmin tutustua tähän uudistukseen ja muutokseen. Mutta tosiaan tähän muutos on ollut sidoksissa MRL-uudistukseen, eli
Maankäyttö- ja rakennuslakia on kokonaisuudistettu ja se on nyt jakautunut 3 lakiin, josta yksi on RYTJ-laki, eli laki rakennetun ympäristön tietojärjestelmästä, johon liittyy myös näitä uusia digitalisaatio-uudistuksia. Ja sitten sitä on myös sitä digitalisaatioa ja tiedonhallinnan uudistusta on pilkottu myöskin sinne rakentamislain puolelle ja sitten alueidenkäyttölakiin. Ja nämä lait aiheuttaa nyt sitten kunnissa ja maakuntien liitoissa muutoksia. Ja ne muutokset liittyy yhteisesti sovittuihin tiedonrakenteisiin, eli tietoa ruvetaan tuottamaan tietomallimuotoisena, jossa otetaan huomioon yhteentoimivuuden tietomallit ja koodistot ja sanastot, joita tehdään. Ja osa tästä informaatiosta, mitä tässä nyt kerron, on hyvinkin semmoista ehkä konepellin alla kulkevaa asiaa, että välttämättä ei ole ehkä niin tärkeää, että kunta ajattelee, että okei, että no, miten minä omaksun nyt tämän tietomallin tai täytyykö minun mennä opettelemaan koodistoja ja sanastoja, niin ei tarvitse. Eli nämä tietomallit, koodistot ja sanastot on lähinnä nimenomaan siihen järjestelmäkehitys- ja ohjelmistokehityspuoleen. Ja sitten se, että miten sitä lainsäädäntöä ruvetaan soveltamaan, niin siihen liittyy sitten nimenomaan, että ne järjestelmät ja ohjelmistot toimii tietyllä tavalla ja sitten nyt ollaan omaksuttu tämä uusi tapa toimia, niin se on mielestäni se, että miten tätä uudistuvaa lainsäädäntöä toimeenpannaan. Eli sitten, että nämä eri tahot ottaa nämä uudet määritykset käyttöön ja samalla sitten siellä kunnissa ja maakuntien liitoissa jotkut prosessit uudistuu sitä kautta. Riippuu vähän siitä, että minkälainen teidän tiedonhallinnan prosessi nyt on. Mutta sinne tulee kaikille lisäksi se, että sitä tietoa toimitetaan tähän meidän valtakunnalliseen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään, josta sitten nämä tiedot on saatavilla yhdestä paikasta. Tämä on ehkä se kokonaisuus, mitä tässä on lähdetty tavoittelemaan silloin aikoinaan 2020 vuodesta, kun Ryhti-hanke perustettiin, ja siitä asti tätä järjestelmää on perustettu, lainsäädäntöä on muutettu, ja me ollaan myöskin tarjottu sitten tukea ja informaatiota, että tämä uudistus lähtisi myöskin sitten jalkautumaan sinne kuntien ja maakuntien liittoihin. Mutta samalla kun kerrotaan, että mikä muuttuu, niin tärkeää on kertoa myös, että mikä ei muutu. Eli tämä kaavoituksen ja luvituksen ydintyö pysyy edelleenkin ennallaan ja kunnat ja maakuntien liitot vastaa niistä. Siinä ei ole muutoksia. Tämä rakennetun ympäristön tietojärjestelmä ei myöskään välttämättä korvaa kuntien käyttämiä järjestelmiä ja ohjelmistoja. Toki sitä voidaan ehkä käyttää semmoisena, että siellä ei ole arkistointiratkaisu, mutta se, että sitä voi hyödyntää siihen, että ei tarvitsisi ehkä semmoista rekisteriä itselleen tietyissä prosesseissa. Mutta se, että tämä ei ole kaavoitusohjelmisto, eikä tämä ole ohjelmisto, mistä haetaan vaikka lupia. Eli nämä järjestelmät pysyvät edelleenkin teillä käytössä. Ja jos vaikka hyödynnette kaavakonsultteja paljon, niin sitten on erilaisia tapoja se, että miten vaikka kaavakonsultin valtuuttaa tekemään nämä velvoitteet, että tuottaa sitä tietomallimuotoista kaavatietoa ja sitten myöskin toimittaa sitä sinne Ryhtiin. Ja mä ehkä just huomasin, että meillä ei ole tässä dia, jossa on siirtymäsäännökset, eli nämä uudet velvoitteet, mitä tulee, niin monet niistä laajasta tulee voimaan, tai on tullut jo RYTI-laki voimaan, ja sitten on tulossa voimaan 2025 tai 2026 tiettyjä pykäliä sieltä, mutta siirtymäsäädökset on sillä tavalla, että rakennetun ympäristön tietojärjestelmästä tietoa pitää toimittaa alueiden käytön puolelta ja rakennetun ympäristön luvituksen puolelta vasta 2029 alkaen viimeistään. Sitä voi ruveta nyt jo tekemään, mutta siirtymäsäännökset mahdollistaa sen, että aloittaa vasta 2029. Ja kunnalla pitää kuitenkin olla valmius ottaa vuodesta 2026 vastaan sitä rakenteista tietomallimuotoista tietoa luvituksen puolelta. Tämmöinen poikkeus siellä on, mutta nämä voisin myöskin laittaa tuolta meidän verkkosivuilta tuohon, niin se jää mieleen. Mitä sinne rakennetun ympäristön tietojärjestelmään sitten toimitetaan? Tuolla näkyy rakentamisen puolen tiedot, eli tänne pitäisi toimittaa lupapäätökset ja siitä rakentamislupa, purkamislupa, maisematyölupa ja poikkeamispäätös. Ja nämä, joissa näkyy tämä ykkönen täällä, niin on semmoisia, että toteutetaan tietomallimuodossa muodossa. Ja määrityksiä ollaan tehty tänä vuonna ja se on mahdollista. Tänä vuonna tai vähän saattaa siirtyä myöskin ensi vuoden puolelle. Kakkoskohta tarkoittaa, että toteutetaan PDF-muodossa ja sitten sitä tietomallimuotoa
mietitään myöhemmin sitten, että miten se järjestetään. Ja 3. on, että toteutetaan myöhemmin, että ehkä kertoo teille myöskin sen, että järjestelmä on kehittyvä ja uudistus on myöskin kehittyvä, eli että mihin vaiheeseen nyt tässä päästään. Että täällä esimerkiksi ympäristöministeriössä suunnitellaan nyt näitä kulttuuriympäristötietojen yhteentoimivuutta, eli niitä tietomalleja, ja pohditaan sitä, että miten ne sitten sujahtaa tänne näin. Alueiden käytön tiedosta, kaavatiedoista toimitetaan seuraavat kaavatasot ja sitten seuraavia myöskin niin kuin maankäytön rajoituksia ja tonttijakoa. Ja eri kaavavaiheissa sitä tietoa toimitetaan ryhtiin. Ja se, että tätä rupeaa nyt omaksumaan, niin voi olla ehkä tässä, että jos nyt ensimmäistä kertaa kuulee, niin tulee hirveä informaatiotulva, mutta se, että miten vaikka nämä teidän käyttämät kuntarekisterit tai kaavoitusohjelmistot tai lupajärjestelmät kehittyy, niin vaikuttaa hyvin paljon siihen, että kuinka sujuvana tämä ehkä nähdään tämä muutos tässä alkuvaiheessa ja se, että kuinka intuitiivisia ne ohjelmat on. Mutta nämä kaikki löytyy myös niistä lainsäädännöistä, että missä vaiheessa tietoa toimitetaan ryhtijärjestelmään ja missä muodossa. Ja meillä on tiettyjä asetuksia, jotka myöskin sitten täsmentää sitä tietomallin muotoa. Sitten ehkä nopeasti tai yleisesti, että mikä tämä avustukset kunnille ja maakuntien liitoille on. Eli on ihan poliittisesti päätetty, että kunnille ja maakuntien liitoille korvataan tässä uudistuvassa lainsäädännössä uudet rakennetun ympäristön tiedonhallinnan velvoitteet kertaluontoisesti. Tämä tuli jo viime hallituskaudella. Ja nämä velvoitteet aiheuttaa kunnissa muutoksia näissä käytettävissä järjestelmissä ja ohjelmistoissa sekä toimintatavoissa ja osaamisen päivittämisessä. Ja avustukset myönnetään erityisavustuksina, eli ne on tämmöisiä myöntöperusteisia, ja me täällä tehdään tietystikin harkintaa aina hakemuskohtaisesti, että myönnetäänkö sitä avustusta. Ja tämä avustuksen maksaminen perustuu siihen myönteiseen avustuspäätökseen ja hyväksyttyihin kustannuksiin. Eli kannattaa odottaa, että olette saaneet hyväksytyn avustuspäätöksen ennen kuin rupeaa kustannuksia tähän syntymään siellä kunnassa. Ja ne hyväksytyt kustannukset on aina sellaisia, että ne pitää syntyä vasta tämän hyväksytyn avustuspäätöksen jälkeen tai myönteisen avustuspäätöksen jälkeen. Yes. Sitten ehkä taas tätä lakiasiaa hieman. Mä en rupea yksilöiden käymään sisältöön läpi, mitä näissä on, mutta nämä lakien seuraavat pykälät käynnistää kunnissa tai maakuntien liitoissa niitä tiedonhallinnan muutostoimenpiteitä. Että näitä, jos haluaa käydä sieltä Finlexistä katsomassa, niin sieltä sitten näkee tarkemman sisällön, että mikä siinä tiedonhallinnassa muuttuu ja mitä se pykälä siitä sanoo. Ja meillä on myöskin asetuksia, jotka vaikuttaa siihen sisältöön. Eli nythän meillä on, jos olette kuulleet tämmöistä Katja-asetus, eli asetus tästä maakunta-, yleis- ja asemakaavojen kaavamääräystä ja kaavakohteiden esitystavasta. Se on valmistunut ja se on myöskin osa tätä uudistusta, mutta samalla meillä on sitten ministeriö valmistelee asetuksia rakentamislain tietosisältöihin 72 ja 73 pykälän mukaisesti. Ja nämä asetukset on tällä hetkellä valmistelussa meillä päin. Mitkä on tämän avustuksen tavoitteet? No ehkä päätavoitteena varmaan on se, että nämä tietomallit otetaan käyttöön ja että tietoa toimitetaan rakennetun ympäristön tietojärjestelmään. Mutta jotta se tapahtuu, niin kunnilla ja maakuntien liitoilla olisi käytössä tämän ryhtijärjestelmän kanssa yhteentoimivat järjestelmät ja ohjelmistot. Eli tämä tarkoittaa sitä, että niistä tarvitsee tapahtua teknistä kyvykkyyden luomista. Siellä yleensäkin, mitä näissä nyt on ollut meidän aiemmissa hankkeissa, niin tietokantoja pitää muuttaa ja sitten pitää rakentaa semmoinen palveluväyläyhteys sinne ja myöskin se, että siitä palveluväyläyhteyden kautta toimitetaan sitten rajapinnalla rakennetun ympäristön tietojärjestelmän ja tietoja. Kunta voi toimittaa ja maakuntien liitto voi toimittaa joko verkkokäyttöliittymällä, eli että ei tarvita sitä rakennettua rajapintaa, niin voi toimittaa sitä tämmöisen verkkokäyttöliittymän kautta sitä kaavatietoa myöskin. Mutta luvituspuolella on käytössä se, että sit niihin järjestelmiin käytössä oleviin tehdään se rajapintaratkaisu ja sitä kautta toimitetaan sitä rakennustietoa tai rakennuksen lupatietoa. Toinen kohta, mikä meillä on tässä avustuksen tavoitteena, on se, että kunnissa ja maakuntien liitoilla olisi päivitetyt toimintamallit ja asiantuntijoiden osaaminen vastaisi tämän uudistuman lainsäädännön vaatimuksia. Eli tällä tarkoittaa sitä, että pystytään sitten myöntämään avustuksia nimenomaan siihen organisaation toimintamallien päivittämiseen
että tätä lakia toimeenpannaan siellä, ja myöskin se, että voidaan sitten lähettää tai järjestää koulutuksia asiantuntijoille siihen, että miten omaksutaan tämä muutos. Meillä esimerkiksi tällä hetkellä on käynnissä Aalto-EE:n toimesta kaavoituksen tietomallikoulutus, tai että miten tietomallimuotoista kaavaa tehdään. Se on maksuton tällä hetkellä, ja siitä tulee myöskin maksuton verkkoversio, niin tämän tyylisiä koulutuksia, joita markkinoillekin nyt on muodostunut jo. Tiedän ainakin, että muutamat oppilaitokset tuottaa tämmöisiä tietomallikoordinaattorikoulutuksia, missä pääsee sitten omaksumaan tätä tulevaa muutosta. Kolmas kohta on voimassa olevat kaavat löytyy valtakunnallisesti yhteentoimivassa tietomallimuodossa ryhtijärjestelmästä. Tämä lainsäädäntö, mikä nyt ollaan luotu, eli tämä tietomallimuotoinen kaava, se ei koske voimassa olevia kaavoja, se koskee vain uusia. Eli takautuvasti ei tarvitse tämän lainsäädännön myötä muuttaa kaavoja tietomallimuotoon, mutta me ollaan kyllä tunnistettu se, että kun kaavaprosessissa tietyt kaavat uudet kaavat saattavat liittyä niihin vanhoihin kaavoihin, niin siinä on kyllä hyvä hyödyksi se, että sitä vanhaa kaava-aineistoa myöskin muutetaan tietomallimuotoon tai edes digitaaliseen muotoon, niin kuin tässä Syken Vooga-hankkeessa esimerkiksi ollaan tehty, että ne ulkorajat on siinä tietomallimuodossa ja sitten siihen on liitetty ne kaavamääräykset PDF-nä. Eli ei ole ehkä se pisimmälle tehty muoto siitä tietomallimuotoisesta kaavoituksesta, mutta selvä edistys kuitenkin siihen edelliseen. Ja se, että me halutaan tukea tätä, vaikka tämä ei liity näihin uudistuviin lainsäädännön pykäliin, on siinä, että tästä valtakunnallisesti saadaan sitten myöskin parempi hyöty siitä ja kuntakohtaisesti, jos se kaava-aineisto on yhteen sopivassa muodossa, ne vanhat ja myöskin uudet. Niin tähän voi myös hakea avustusta, mutta se, että olemme todenneet, että se on aika työlästä ja aikaa vievää, koska se ei ole vaan kaavan muuttamista digitaalisesti johonkin muotoon, vaan siellä tarvitaan myöskin sitä tulkintaa riippuen siitä, että mistä muodosta sitä kaavaa lähdetään muuttamaan siihen tietomallimuotoon. Niin se, että meillä on tässä joitakin rajoituksia sitten, että miten tätä voi tehdä, koska tämä avustussumma, mikä meillä on, niin on hyvinkin rajallinen ja se ei riitä siihen, että koko Suomesta saataisiin kattava voimassa olevien kaavojen tietomallimuotoinen tietoaineisto. Mutta halutaan pitää tämä mukana samalla, kun ministeriö etsii tähän muitakin rahoituslähteitä, että pystymme tätä edistämään. No miten tämä rakennetun ympäristön uudistus etenee kunnissa ja maakuntien liitoissa? Tämä saattaa olla monelle tuttu kuva. Tämä on yleensä kuvannut sitä, että minkälainen on tämä rakennetun ympäristön tietojärjestelmän eteneminen, mutta täällä olemme muuttaneet tämän nyt myöskin tämmöiseen kuvaan, missä puhutaan sitten kaikista muistakin kuin pelkästään ryhtijärjestelmästä. Me ollaan ensimmäisellä hakukierroksella avustettu teknisten valmiuksien luomista kuntien ja maakuntien liittojen käyttämiin ohjelmistoihin ja järjestelmiin, ja niitä on tehty tämmöisenä yhteiskehittämishankkeina. Eli niitä tuloksia pitää sitten jakaa myöskin muille kunnille ja maakuntien liitoille, mitä tuotoksia sieltä tulee. Tuossa voisi olla vähän pisempään toi vuosiluku. Mä en usko, että meillä ehkä tietynlainen tekninen kypsyystaso on vielä 2025 huipussaan, ja mä en tiedä, saavutetaanko sellaista missään vaiheessa, kun järjestelmät aina kehittyy ja tulee uudistuksia. Mutta tällä hetkellä näissä hankkeissa on ollut kriittistä kehittää sitä perustoiminnallisuutta sinne, että muutetaan niitä tietokantoja ja sitten myöskin tehdään niitä yhteyksiä ryhtijärjestelmään. Ja näitä hankkeita on tällä hetkellä käynnissä, ja tuon lopussa, kun näytän niitä esimerkkejä, niin käytän myöskin näitä hankkeita esimerkkeinä, mitä siellä kehitetään. Sitten ollaan siirtymässä myös tämmöiseen alustavasti näihin käyttöönottoihin ja osaamisen päivittämiseen. Että vaikka teillä olette ottanut ehkä yhteyttä teidän omaan järjestelmätoimittajaan ja kysynyt, että no millainen valmius heillä tällä hetkellä on, tai tehnyt kenties markkinakartoitusta kentällä olevista järjestelmätoimittajista, että onko valmius toimittaa ryhtiin tietoa. Siellä on niissä kumppanitestaushankkeissa päästy hyvin pitkälle, mutta mä en tiedä, pystyykö kukaan vielä tällä hetkellä lupaamaan, että nyt heillä on niin kuin rajapinta sinne ryhtiin auki ja pystyy toimittamaan tietoa. Mutta tiedän, että siellä on toimittajia, jotka pohtivat jo sitä käyttöönottoa laajemmin omille asiakaskunnilleen. Eli niissä on päästy jo hyvinkin pitkälle. Mutta se, että siirrymme tähän vaiheeseen, että ruvetaan samaan aikaan pohtimaan sitä
että mitä oman kunnan tai maakunnan liiton kannalta tulisi tehdä siellä omassa organisaatiossa ja millaisia koulutustarpeita kenties on, että tämä sitten tekninen kyvykkyys plus sitten tämä toiminnallinen saadaan sille tasolle, että se ryhti pystytään ottamaan käyttöön viimeistään 2029 ja myöskin sitten se, että tehdään niitä yhteen toimivia uusia tietomallien mukaisia tiedon toimituksia sinne. Ja sitten jossain vaiheessa toivottavasti pääsemme tähän vakiintumiseen ja jatkosovellutusvaiheisiin. Ja siihen tietystikin tärkeänä se on, että meillä on sieltä ryhdistä löytyy sitä pohjalta sitä tietoa, että voidaan esimerkiksi sitten tehdä tämmöisiä tekoälysovellutuksia siihen, että voidaan katsoa sieltä, että paljonko voidaan vaikka keskustella chatbotin kanssa, että paljonko jossakin olisi vaikka rakennusoikeutta tai pohtia kenties, että mihin joku yritys haluaa sijoittua, niin tarkoituksena olisi sitten jossain vaiheessa päästä siihen, että se tieto on ajantasaista ja tosiaan tietoturvallisesti siellä kaikkien saatavilla, mikä siellä saatavilla voi olla, ja sitten, että sitä pystyttäisiin hyödyntämään yhteiskunnan ja paremman suunnittelun eteen. Sitten tästä rahoituksesta, että minkälaista rahaa tähän on myönnetty tällä hetkellä ministeriölle, että ministeriö voi myöntää sitä sitten teille eteenpäin, niin se, että tuosta löytyy se momentti, jolta tätä avustusta myönnetään. Sinne on vuonna 2023 lisätalousarviossa saatu 2,88 miljoonaa euroa, joka on jaettu jo täysimääräisesti eteenpäin, ja ne on ollut näitä kumppanitestaushankkeita lähes kaikki. Sitten tänä vuonna oli 3,7 miljoonaa, joka saatiin jaettavaksi. Tästä on jaettu jo 1,5 miljoonaa euroa, ja meillä on nyt sitten jäljellä oleva summa jaetaan nyt sitten tällä viimeisellä hakukierroksella, tai toivotaan, että pystytään jakamaan, että saamme sellaisia hakemuksia, että tuo avustuksen käyttömäärä täyttyy. Tämä on 3 vuoden siirtomäärärahaa, joka tarkoittaa sitä, että tämä 2024 vuoden avustus on käytettävissä 2026 vuoden loppuun asti. Ja se, että tämä ei ole se kokonaissumma, tai toivotaan, että ei ole, eli julkisen talouden suunnitelmassa tätä määrärahaa on esitetty myös vuosille 2025 ja 2026. Eli toiveena on, että tämä 3,7 miljoonaa euroa saadaan myös näinä vuosina, ja voimme sitten jatkaa tämän avustuksen myöntämistä. Mutta tämä on riippuvainen siitä, että eduskunta hyväksyy nämä budjetissa esitetyt kohdat. Ja mennään eteenpäin. Tämä vuoden 2024 toinen avustushakukierros. Ympäristöministeriö on tosiaan julkaissut kunnille ja maakuntien liitoille tämän kolmannen hakukierroksen, eli tämän vuoden toisen hakukierroksen 18.10. ja se haku on avoinna 27.11. asti. Ja avustusta voi hakea ainoastaan kunnat tai maakuntien liitot yhteishankkeisiin, joilla sitten toimeenpannaan tätä rakennetun ympäristön tiedonhallinnan uusia digivelvoitteita. Eli ne uudistukset, mitä siellä kunnasta tulee tehdä tai toimenpiteet, niin tulisi sitten johtaa sieltä niistä pykälistä, mitkä tuossa aiemmin näytin, ja liittyen myöskin niihin asetuksiin. Ja tällä hakukierroksella on jaossa 2,35 miljoonaa euroa, ja avustus on poikkeuksellisesti täysimääräistä, koska tämä avustetaan toimenpiteitä, jotka aiheutuu lainsäädännöstä. Eli yleensähän vaaditaan jonkinlaista omaa rahoitusosuutta, mutta tässä ei ole nyt oma rahoitusosuutta vaadittu ollenkaan, vaan se on 100% avustus. Tuolta löytyy hieman materiaalilinkkejä. Nämä tulee teille tämän esityksen myötä ja myös lopussa laitan tuonne chattiin ja voidaan katsoakin myös noita vähän yhdessä. Niistä avustuksen käyttökohteista osa on saattanutkin jo siellä pohtia, että no kuuluisikohan tämä toimenpide ehkä tähän näin, niin käydään nyt tarkemmin näitä läpi, että mitkä sieltä pystytään lakipykälistä myöskin johtamaan. Niin avustuksen käyttökohteena yksi on nimenomaan tämä teknisen kyvykkyyden luominen, eli tähän kuuluu nimenomaan nämä rakennetun ympäristön tietojärjestelmään liittymiseen kuuluvat järjestelmämuutokset ja mahdolliset hankinnat. Ja liittymisellä ei tarkoita pelkästään sitä rajapintaratkaisua, vaan myöskin se, että sitä tietoa voidaan toimittaa, eli niitä tietokantamuutoksia ja myöskin rajapintamuutoksia. Ja tärkeää olisi pohtia sitä, että kun kehitetään jotain ratkaisua, niin se mahdollistaa sen liittymisen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään ja myöskin se, että se noudattaa näitä kansallisia tietomallimuotoja, sanastoja ja koodistoja. Ja sitten, että se kehitettävä ratkaisu sujuvoittaa sitä tiedonhallintaa ja on sovitettu organisaation toiminnan laajuuteen. Eli ei välttämättä haeta sitä kaikista
raskainta ratkaisua siihen, jos vaikka on tosi vähän kaavoitusta. Eli että tämä ei tarkoita sitä, että jos käytätte vaikka kaavakonsultteja, että nyt teidän tarvitsee ruveta hankkimaan itselleen kaavoitusohjelmisto sen takia, että teette tietomallimuotoista kaavaa. Eli edelleenkin pystyy kaavakonsultteja käyttämään ja sitten päivitetään vaan niitä sopimuksia sen mukaiseksi, että nämä lakivelvoitteet täyttyy siellä teidän niin kuin ostopalveluissa. Ja toivotaan, että se kehitettävä ratkaisu on skaalattava ja hyödyntää sitten rakennetun ympäristön tiedonhallintaa valtakunnallisesti. Ja tällähän tarkoitetaan nimenomaan sitä, että jos tehdään jotain teknistä kyvykkyyttä johonkin olemassa olevaan tai uuteen ohjelmistoon tai järjestelmään, niin se, että näistä ei uudestaan peritä maksua kunnilta ja maakuntien liitoilta, vaan se, että ne tulokset jaetaan muillekin, koska tämä on nyt sitten valtion avustuksella ja julkisin varoin tehtyä kehitystyötä. Ja tämä ei tosiaan tarkoita, että teidän tarvitsee olla tietojärjestelmäkehittäjiä, vaan ainoastaan sitä, että jos te olette hankkimassa tämmöistä kehitystyötä, niin tietää semmoisia reunaehtoja siihen, että mitä siinä hankinnassa tulee olla. Toivotaan myös, että kehitettävä ratkaisu on tietoturvallinen ja tiedonsiirto tehdään palveluväylää hyödyntäen. Toi on erittäin kriittinen kohta, koska tiedonsiirto on palveluväylää hyödyntäen, joka on tosiaan kansallinen ja lakivelvoitteinen meille julkisille toimijoille. Sitten rakennetun ympäristön tiedonhallinnan uudistuksen se varsinainen toimeenpano siellä organisaatiossa ja osaamisen päivittäminen. Tuo tekninen kyvykkyys on myös sitä toimeenpanoa, mutta jos mennään tälleen kunta- tai maakuntatasolle, niin se ei riitä pelkästään, että hankitaan joku järjestelmä. Se tarvitsee jalkauttaa myöskin se uusi järjestelmän osa tai ohjelmiston osa, että osataan käyttää sitä ja mennä myöskin kenties koulutuksiin opiskelemaan tätä uutta muutosta. Ja tähän voi hakea myöskin nyt avustusta. Ja tämä minun mielestäni on oikeastaan niin kuin parhaimmillaan sitä, että siellä tehdään jonkinlainen toimeenpanon suunnitelma kunnassa tai maakunnan liitossa, että kootaanko jonkinlainen työryhmä, joka lähtee nyt edistämään tätä ja mietitään, että meillä on tällainen tiedonhallinnan ratkaisu tällä hetkellä meidän kunnassa ja mitä ehkä tarvitsisi muuttua, onko meidän ohjelmistoissa ja järjestelmissä jonkinlaista päivitettävää ja tarvitaanko me ehkä kenties jotain uutta. Eli tämänlaisia toimenpiteitä ja ajatuksia olla sitten siinä hankehakemuksessa, kun lähtee tätä avustusosioa hakemaan. Ja se voi olla nimenomaan sen toimeenpanon suunnittelua ja sitten myöskin tehtävien konkreettiseen suorittamiseen ja organisaatioiden yhteistoimintaan. Eli koska nämä tehdään nyt yhteistyöhankkeena, niin se, että yhteistyöhön tarvitsee myöskin resursseja varata. Ja näistä tietystikin toivotaan se, että se hankkeen lopputuloksena ne kunta- tai maakuntien liitto ottaa nämä kansalliset tietomallimuodot ja ryhtijärjestelmän käyttöönsä. Ja tälleen hallinnollisesti koetaan, että olisi hyvä, että niitä hakemuksia tulee vaan yksi per sitten niin kuin organisaationippu tai se, että ei haeta osatoteutuksia, vaan se, että se toimeenpano olisi esitetty siinä hankesuunnitelmassa niin pitkälle, että voidaan todeta, että kunta ottaa sitten hankkeen jälkeen ryhdin käyttöön ja ne tietomallimuodot. Ja osa voi ajatella, että on vähän ehkä aikaisessa vaiheessa, varsinkin kun tekninen kyvykkyys ei ole nyt niin kuin ihan 100% niissä kaikissa ohjelmistoissa ja järjestelmissä, niin huomautan kanssa, että tämä on sinne 2026 vuoden loppuun asti käytettävää avustusta, niin tässä ehkä tehdään hyvin etupainotteisesti sitä, että pystytään sitten täyttämään ne velvoitteet. Sitten alueiden käytön tietoaineistojen laadun parannuksesta, eli niistä voimassa olevista kaavoista, josta mainitsin tuossa aluksi, niin tästä ehkä voisi todeta, kun esitin sen haasteen siinä, että tämä on manuaalista työtä, joka on aika aikaa vievää ja jonkin verran vie sitten kustannuksiakin, ja tämä rahoitus ei riitä kokonaan siihen, että yksittäiset kunnat rupeaa muuttamaan sitä omaa kaava-aineistoaan siihen tietomallimuotoon, niin ehkä tässä vinkkaisin, että toivotaan mukaan sellaisia toteutusmalleja, missä tehdään esimerkiksi vaikka oppilaitosyhteistyötä tai mietitään automatisoinnin hyödyntämistä, jotain ratkaisuja, joissa voisi niin kuin pohtia sitä kustannustehokkuutta, tai myöskin se, että aloitetaan tekemään sitä kunnassa, että ei ehkä koko kaava-aineisto, vaan että joku pieni osa, ja se pieni osa voisi vaikka sit olla sitä, että samalla myöskin harjoitellaan sitä tietomallimuotoisen kaavan tekemistä. Eli tämmöiset ratkaisut olisi ehkä tässä vaiheessa hyvinkin niin kuin tuettavia. Joo. Sitten
sitten tästä itse avustuksen hakemisesta. Mä voisin nyt näyttää teille. Katsotaan. Mä laitan Jemina, Joo. otettaisiko tässä vaiheessa kysymys, mikä on tullut tonne? Joo. Eli täällä kysytään, että kattaako avustus ohjelmiston kiinteitä vuosikustannuksia, esimerkiksi ohjelmistolisenssi vai pelkästään koulutusta ja esim. Aineistojen konversioita? Joo, eli ei tuommoisia tai perinteisiä järjestelmäpäivityksiä tai vuosikustannuksia, mitä teillä on. Eli se pitää olla nimenomaan se, että pystytään erottelemaan sieltä tästä uudistuksesta aiheutuvat kustannukset. Ja se, että koska tämä on kertaluontoinen, niin sen takia niitä vuosikustannuksia ei pystytä niin kuin jatkuvaluonteisesti sitten teille kustantamaan. Mutta se, että sinne kuuluu kyllä niitä tietojärjestelmäkehitystä ja hankintaa, mutta ei nimenomaan ohjelmistolisenssien ylläpitoa vuodesta toiseen. Joo. Sitten tuli just toinenkin kysymys, että hakemukseen on hankala laittaa kustannusarviota esimerkiksi ohjelmistomuutoksista, kun niitä ei ole vielä tiedossa. Ja nyt näköjään tulee näitä lisääkin, niin ehkä voidaan sitten katsoa näitä vaikka lopussa tai miten vaan. Joo, nämä kustannusarviokysymykset on ollut kyllä haasteellisia jokaisessa meidän hakukierroksessa, mutta käydään niitä ehkä tuossa, kun tulee se kysymyksiä-osio. Voi olla, että näitä tulee lisää samaaseen. Niin mäpäs näytän tästä nyt sitä meidän uutta valtakunnallista järjestelmää. Nyt näkyy varmaan teille. Mä olen itse nyt edupuolella, eli älkää kopioiko tuota osoitetta, koska tämä on niin kuin testikäyttöön oleva puoli, eikä se varsinainen puoli, koska en ole itse avustuksen hakija, niin mä en pystyisi näyttämään niin pitkälle sitä. Mutta tästä näette vähän sen idean, että minkälainen tämä portaali on, mistä tätä avustuksia haetaan. Ja tännehän nyt sit kaikki valtionavustukset tulee, niin tämä on myöskin ihan hyvä näkymä teille. Eli tuolla olisi kirjautumispainike, niin käytte sieltä kirjautumassa, mutta myöskin, koska kirjaudutte organisaation edustajana, niin teillä pitää olla myöskin sitten valtuutus siihen, että te voitte asioida organisaation puolelta. Ja tämä itse valtionavustusjärjestelmässä sitten ohjeistetaan tähän, että miten niitä suomi.fi-tunnistusta siellä käytetään. Minä käytän nyt täällä tämmöistä testitunnistujaa. Ja otan täältä tämmöisen testikäytön, mutta tästä te näette tämän idean, me ei täytetä koko lomaketta tämän kautta, ja täällä testipuolella ei edes sitä meidän varsinaista avustushakulomaketta olekaan. Mutta mä laitan täältä nyt meidän tämmöisen testiorganisaation, minkä puolesta asioin ja mikä on myöskin nyt valtuutettu minulle, että minä pystyn täällä asioimaan. Täältä voisi etsiä vaikka esimerkiksi sen kuntien haun, mutta sitä ei ole, koska se ei ole täällä testipuolella, niin katsotaan, onko täällä joku muu ympäristöministeriön haku. Mutta tällä tavalla se toimii, että näitä löytää täältä paljon. Siellä on aika monta hakua tällä hetkellä avoinna, niin pääsette käyttämään tuota kenttää. Otetaan tämmöinen testilomake, mikä täällä on. Täältä löytyy siis ihan tämä hakuilmoitus, mitkä vakioehdot koskee hakua, eli siellä on yksityiskohtaisemmin myös selitetty tätä, mitä tässä infossa käydään. Ja sitten myös tätä itse avustuksen hakemusta, eli tämä on niin kuin se hakulomake. Mutta kaikki nämä sivut kannattaa katsoa, mitä täällä on, koska täältä löytyy ne myöntöperusteet ja arviointiperusteet, mitkä mekin ollaan sitten kirjattu tästä hausta tänne näin. Mutta avustuksen hakemisessa mä voisin laittaa, että ryhdyin käyttäjäksi. Voitte keksiä ihan oman hankenimen siihen mukaan, että mitä se teille oikeastaan, niin kuin, mikä on keskeinen sisältö. Mutta täältä sitä pääsee myöskin sitten muokkaamaan. Täältä löytyy oikeastaan niin kuin kaikki hakemuksen tiedot, jotka tulee täyttää. Hakijan tiedot tulee automaattisesti, koska kunnalta löytyy täältä sitten omat tiedot, mutta täältä käytyy joka tapauksessa käydä vahvistamasta nämä meidän pakotevakuutukset ja se, että on tutustunut hakuilmoitukseen, avustuksen käyttöä koskeviin vakio- ja lisäehtoihin. Ja sitten täältä jokainen kohta täytetään hakijan tiedoista, tavoitteet ja vaikuttavuus, toiminnan toteutus, kustannusarvio ja rahoitus. Nämä jokainen kohta tulee täyttää, mikä siellä on tämmöisellä tähdellä merkitty. Tämä nyt ei ole täydellinen esimerkki siitä meidän hakulomakkeesta,
mutta kannattaa käydä kirjautumassa sinne, että saatte siitä sen hakulomaken näkymän, niin tiedätte, mitä teidän tulee sinne täyttää. Mutta tältä se sitten näyttää, ja lopussa, kun kaikki kohdat on täytetty, niin tämän pääsee myöskin sitten lähettämään eteenpäin. Ja ilmoittakaa ihmeessä, jos täältä tulee joku ehkä kenties bugi tai joku muu, missä ette pääse eteenpäin. Osa voi olla sellaista, että se on niin kuin meidän ympäristöministeriössä ratkaistava asia, tai sitten me ohjataan teidät eteenpäin tämän valtiokonttorin asiakkaaksi, jos on tämmöinen tekninen ratkaisu siellä, tai tekninen haaste ja ongelma siellä. Hyvä, jatketaan eteenpäin tuon esityksen kanssa, että jää sitten vielä noille kyssäreille aikaa. Ja tosiaan, jos en muistanut jo sanoa, niin mä kannustan, että menette vaikka heti, kun teillä on seuraavan kerran aikaa, niin kirjautumaan tonne noin ja saamaan ne valtuutukset, että voitte asioida sen kunnan puolesta siellä, että se ei myöhästytä teidän hakuun lähtemistä. Mitkä on avustuskelpoisia kustannuksia? Eli me ollaan nyt käyty läpi sitä toimintaa, mitä me avustetaan, mutta se, että mitä kustannuksia siitä toiminnasta saattaa tulla, niin kunnassa olevat henkilöstökustannukset, sitten ulkopuolisista lähteistä hankittu työsuoritus, tietämys, konsultointi, vastaavien asiantuntijapalveluiden kustannukset, niin ne kuuluu myöskin sitten tuettaviin kustannuksiin, mutta näissä tietystikin jokaiselle kunnalle ja maakuntien liitolle on tuttu, että noudatetaan hankintalakia, että ne hankinnat, jotka ei ole hankintalain mukaisia, ei ole avustuskelpoisia. Sitten on kohtuulliset kotimaan matkakustannukset. Saattaa olla, että on tarve matkustaa jonnekin, varsinkin kun tehdään tämmöisiä yhteishankkeita, ja niin kasvokkain kohtaaminen on joskus myöskin ihan paikallaan, eikä vaan tälleen etänä hoideta kaikkea. Ja muita kustannuksia saattaa tulla viestinnästä ja tulosten julkaisemisesta ja tiedottamisesta. Myös sitten meillä on tämä pakollinen tilintarkastajan lausunto kustannusselvityksissä, niin tämä on myös avustuskelpoinen, eli ei jää sen hakijan kustannukseksi. Sitten ehkä näistä yhteistyöhankkeista, eli minkä takia, joo, mä näin sitten tuohon, että minkä takia näitä avustuksia myönnetään nyt yhteiskehittämiseen. Sen jälkeen Sanna vähän kertoo, että mikä se prosessi siinä oikeastaan on, mutta tosiaan hyvä on, että keskitetään näitä resursseja. Suomessa on melkein 300 kuntaa Manner-Suomessa, niin se, että jokainen ei joudu keksimään sitä pyörää itsekseen, että miten tulisi toimia, vaikka se toimeenpano onkin kuntakohtaista ja sinne halutaan, siellä tuleekin olla se kunnan itsehallinnollinen vapaus päättää, miten nämä velvoitteet täyttää, niin se, että ollaan kuitenkin uuden asian äärellä, siellä saattaa tulla ja hyviä ratkaisuja ja tiedonhallintaa keventäviä ratkaisuja myöskin, koska teillä on paras tietämys siitä teidän omasta operatiivisesta toiminnasta, niin se, että me haluttaisiin, että nämä ratkaisut sitten leviäisi ja yhdessä keksittäisiin ja voitaisiin tehdä yhteishankintaa ja myöskin pohtia sitä, että mikä on järkevin tapa tietyn tyylisille kunnille tai tietyssä lähtötilanteessa olevalle kunnalle lähteä näitä uusia lakivelvoitteita toimeenpanemaan. Ja myöskin se, että nämä ei ole mitenkään keskitetysti johdeta mistään isoista kaupungeista tai isoista kaupunkiseuduista tai Helsingistä, vaan nimenomaan, että niistä tulisi niin kuin pistemäisesti läpi Suomen, että siellä voidaan reagoida niihin paikallisiin tarpeisiin myöskin. Helsingillä voi olla hyvin erilaiset tarpeet vaikka kun jollakin pienemmällä kunnalla tai kaupungilla Jämsällä, niin se, että osattaisi sitten huomioida näitä myöskin näissä kehityshankkeissa. Ja sitten se, että asiantuntemusta löytyy eri kunnista erilaista. Jokainen teistä on kyllä kaavoituksen tai rakennusvalvonnan tai paikkatiedon asiantuntija, mutta kaikilla kunnilla ei vaikka paikkatietoasiantuntijaa ole, niin sitten yhdistettäisiin näitä osaamista myöskin yhteiseen tämmöiseen toimeenpanohankkeeseen ja sitä kautta saataisiin siitä sitten ehkä semmoista resurssien keskittämistä myöskin. Yhteistyöhankkeissa, varsinkin kun ollaan nyt myönnetty avustusta näiden teknisten kyvykkyyksien luomishankkeisiin, missä ollaan kehitetty nimenomaan niitä teidänkin käyttämiä järjestelmiä ja ohjelmistoja. Siellä on myös uusia ohjelmistoja, kaavoitusohjelmistoja luotu, eli ei vaan tueta sitä olemassa olevaa markkinaa, myöskin mahdollistetaan se, että voi tulla uusia kustannustehokkaita ja parempiakin
ratkaisuja sitten markkinoille, niin me ollaan tehty näihin avustuksiin semmoinen ehto, että kun tätä avustusta käytetään kehitystyöhön, niin kunnille ja maakuntien liitoille tulisi sitten tarjota maksuttomasti tämä uusi versiopäivitys tai uusi järjestelmän komponentti tai lisäosa, joka sitten mahdollistaa tämän teknisesti tämän tiedonsiirron ja tietomallimuotoisen tiedon tuottamisen. Sen takia onkin tärkeää, kun lähdette pohtimaan näitä uusia valintoja, niin tutustuisi niihin hankkeisiin, mitä me ollaan jo rahoitettu. Eli jos siellä on sellaisia toimijoita, kenen kanssa olette harkinnut yhteistyötä tai teillä on yhteistyötä, niin ottaisin heihin kyllä sitten yhteyttä, että ette hanki asiaa uudestaan, mikä on jo tällä kehitysrahalla tehty. Ja yhteiskehittämisessä varmistetaan nimenomaan se, että muutkin kunnat ja maakuntien liitot sit hyötyy näistä tuloksista, että yleensä nämä teknisen kyvykkyyden hankkeet on ollut kustannuksiltaan suuremmat sen takia, että näissä tehdään valtakunnallisesti hyödyttävää ratkaisua näihin ohjelmistoihin ja järjestelmiin. Ja asiakaskohtaiset räätälöinnit, joita toivotaan, että on mahdollisimman vähän, mutta saattaa tulla. Ja myöskin sitten tämmöiset käyttöönotot, jotka on tietysti ihan luontevaa, että järjestelmätoimittajan kanssa on uuden version käyttöönottoprojekti vaikka, niin ne ei kuulu tähän tulosten jakamisen ehtoihin. Nyt puhutaan ihan puhtaasti tästä järjestelmäkehityspuolesta. Eli jos te vaikka ottaisitte teidän ohjelmisto- tai järjestelmätoimittaja yhteyttä, että oletteko ollut tämmöisessä kehityshankkeessa mukana ja missä vaiheessa olette, että missä vaiheessa voisi olla mahdollista pohtia niin kuin käyttöönottoa vaikka teidän kunnan tai maakunnan liiton puolesta tai kautta, niin he sitten varmaan osaa teitä ohjeistaa siihen, että minkälainen käyttöönottosuunnitelma teillä on ja myöskin, että millä tavalla sitten lähdetään sitä uutta versioa viemään kuntiin läpi. Mutta ei ole välttämättä tietystikään pakko olla sen, en tiedä millaisia teidän olemassa olevat sopimukset vaikka on tällä hetkellä, että mitä ne mahdollistaa näissä tämän uudistuksen läpiviemisessä tai että onko teillä kenties kilpailutus tulossa eteen. Yes. Sitten kerratko Sanna tästä? Sinä tiedät kaikista eniten, miten tämä konkreettisesti toimii, tämä yhteishankkeiden toteutusmalli. Joo, eli meillä on nyt tällä kierroksella hiukan uudistettu malli näihin yhteishankkeiden toteuttamiseen käytännössä. Eli tosiaankin pitää olla tässä haussa mukana vähintään 3 kuntaa tai 2 maakuntien liittoa näissä yhteishankkeissa. Ja yksi näistä hakijoista sitten toimii päähakijana, eli niin sanottuna teknisenä hallinnoijana tai koordinaattorina. Ja nämä muut osapuolet sitten valtuuttaa tämän hallinnoijan asioimaan asiamiehenä puolestaan ihan hallintolain mukaisesti. Ja tämä hallinnoija hoitaa sitten hakemiseen ja raportointiin liittyvät tehtävät kaikkien osapuolten puolesta. Eli tässä alkuvaiheessa nyt sitten on käytännössä se taho, joka sen hakemuksen sinne järjestelmään jättää. Ja tässä sitten kaikki osapuolet on valtionavustuksen hakijoita ja saajia, jotka noudattaa valtionavustuspäätöstä ja sen ehtoja. Ja ympäristöministeriö sitten maksaa tämän avustuksen hallinnoijan kautta. Ja tämä hallinnoijan niin kuin valtuutus edustaa näitä osapuolia todistetaan sitten tietysti valtakirjalla. Ja sen voi toimittaa sinne hakujärjestelmään heti haun yhteydessä, taikka sitten jälkikäteen avustushaun määräajan jälkeen. Ja ilmeisesti semmoinen käytännön asia tässä on, että se kyseinen kohta ottaa vastaan yhden tiedoston, niin se kannattaa huomioida sitten, kun näitä valtakirjoja tehdään. Ja hankesuunnitelmassa sitten eritellään tarkemmin, että miten se avustus jakautuu näille eri osapuolille. Lyhykäisyydessään tässä. Hyvä, kiitos Sanna. Ja voi laittaa tähänkin kohtaan kysymyksiä, jos tulee mieleen näistä hallinnoijamallista. Sitten käydään vähän arviointiperusteita, eli meille tulee hakemuksia ja sitten me arvioidaan niiden toteutuskelpoisuutta arviointikriteeristöllä. Ja on hyvä, että hakija tietää etukäteen, että minkälainen kriteeristö on, jotta sitten osaa suunnata sitä hakemusta tietynlaiseksi, mutta myöskin sen, että ymmärtää sen, että mitä tässä painotetaan.
Meillä on vähimmäiskriteerit, eli näiden 2 kriteerin, mitkä tuossa näkyy, niin pitää täyttyä, että ylipäätään pääsee siihen loppuvaiheen arviointiin, missä saa pistemäärän. Eli luonnollisesti hakemus on laadittu näiden annettujen ohjeiden mukaisesti ja sisältää kaikki pakolliset tiedot. Kaikki pakolliset tiedot tulee tietystikin sisällytetyksi sillä, että siellä hakulomakkeella itsessään ei pääse lähettämään sitä, jos pakollisia tietoja on täytetty, mutta siellä on myöskin mallipohja hankesuunnitelmaan, niin sitten tiedonhallinnan kaaviokuvaan, niin täyttäkää myös nämä. Jos on tosiaan pieniä puutteita, niin saatamme pyytää sitten täydennyksiä näihin kohtiin. Ja esitetyt toimenpiteet tulisi olla määritelty tarkasti työpaketeittain ja työpakettien resurssit ja kustannukset olisi esitetty sitten selkeästi. Toivotaan tosiaan, että tämmöistä erittelyä siellä pystyttäisiin tekemään. Tuolla oli chatissa kysymys nimenomaan siitä, että tätä kustannusarvioa on tosi vaikea tehdä. Se on totta. Se vaatii ehkä jonkin verran sitä, että käy semmoista markkinakartoituksen tyylistä keskustelua järjestelmä- ja ohjelmistotoimittajien kanssa. Kilpailutusta ei tässä ajassa pysty läpiviemään todennäköisesti. Se on aikaa vievää prosessi, mutta se, että muistaa, että se on arvio, mikä tehdään, että sentilleen se ei ikinä missään hankkeessa toteudu välttämättä. Että mennään sillä tietämyksellä, mikä siitä tällä hetkellä on. Ja me ollaan myöskin ohjeistettu se, että jos tässä hankkeessa tulee mitä vaikka kumppanihankkeissa on tehty, että ollaan sanottu, että päästään johonkin tiettyyn pisteeseen asti näillä toimenpiteillä. Mutta sitten kun kyseessä on järjestelmäkehitys, joka on riippuvainen vaikka tosi monista asioista, niin siellä saattaa tulla aikatauluviivästyksiä ja myös yllättäviä kustannuksia. Niin se, että tätä pyritään katsoa myöskin silleen iteratiivisesti, että mihin asti päästään. Ja sitten kun hankkeessa havataan joitakin asioita, että nyt ei ehkä niin maaliin asti päästy tietyissä jutuissa ja siihen on vaikuttanut tietyt tekijät, niin ne otetaan myöskin sitten siinä lopussa huomioon. Toki lisää avustusta avustusta voidaan maksaa vain se määrä, mikä sitten on myönnetty. Menin vähän sivuraiteille, mutta toinen vähimmäiskriteeri on se, että hakemus sisältää nämä välttämättömät toimenpiteet, joilla varmistetaan uusien tietomuotojen käyttöönotto ja tietojen toimittaminen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään. Hakemus on hyvin vahvoilla, mitä loppuun asti mennyttä suunnitelmaa pystyy esittelemään siinä. Ja tosiaan sitten tämä itse pisteytysarviointi tapahtuu, että me pisteytetään hankkeet kokonaisarvioinnin ja kustannusten kriteeristön mukaisesti, joka on seuraava. Jokainen on asteikolla 1-5, eli hakijat. Me ei ruveta kyllä, meillä ei ole mitään syytä arvioida sitä, että joku kunta olisi parempi hakija kuin toinen. Eli tässä ei haeta sitä, vaan se, että siinä perustellaan se, että teidän joukko on sellainen, että yhteistyö lisää sen hankkeen vaikuttavuutta. Miksi me perustellaan se, että minkä takia nämä kunnat on valikoitunut siihen tai maakuntien liitot. Sitten toiminnan toteutus on se, että se on realistinen, vaiheistus on tehty järkevästi ja tosiaan sitten, että pystytään mahdollistamaan tämä lakivelvoitteiden täyttäminen siirtymäaikojen puitteissa. Se, että hankesuunnitelma on selkeä, siinä olisi kuvattu ne toimenpiteet tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja sitten se, että hakijalla on asianmukainen suunnitelma näiden toimenpiteiden seurantaan ja riskien hallintaan. Sitten tavoitteita ja vaikuttavuutta katsotaan siinä myödessä, että se esitetty ratkaisu on tarkoitus sujuvoittaa sitä rakennetun ympäristön tiedonhallintaa, että miten te olette vaikka sitä omaa kunnan tai maakunnan liiton tiedonhallinnan arkkitehtuuria pohtineet siinä, että mikä se kenties olisi. Ja sitten se ratkaisun pysyvyys ja vakiintuminen, eli siellä on tämmöinen toimeenpanohanke, niin sitten katsotaan, että miten se toimeenpanohanke todennäköisesti tuottaa myöskin niitä pitkäaikaisia vakiintuneita toimintamallin muutoksia. Et näissäkin ei olla siis sanottu, että ei saa käyttää konsulttia vaikka apuna. Se välillä on ihan hyvä tämä konsultin ja itse tehdyn työn välinen suhde kuitenkin siitä, että ei tilata pelkästään mitään selvitystyötä, että mitä meidän nyt tulisi tehdä ja sitten kun selvitystyö päättyy, niin alkaisi vasta se kunnan työ, jota ei sitten siinä hakemuslomakkeessa ole kerrottu. Et toivotaan tosiaan, että asiantuntijoita sitoutetaan hankkeen alkuvaiheesta jo tähän mukaan sieltä omasta organisaatiosta. Tai näkisin, että tämä varmistaa sitä ratkaisun pysyvyyttä ja vakiintumista. Sitten se, että ne hankkeen lopputulokset olisi monistettavissa ja skaalattavissa valtakunnallisesti. Eli jos siellä tulee tekninen ratkaisu tai toimintamalliratkaisu
tai jonkinlainen muu tämmöinen malli, niin se, että se on sitten jaettavissa muillekin kunnille ja maakuntien liitoille, ja siitä pystyy tuloksista hyötymään muut. Ja niistä saataisiin vaikka niitä käyttöönoton polkuja sitten muille kunnille seuraavissa vaiheissa. Kustannusarvio ja rahoitus, toimenpiteitä arvioidaan kustannuksen tasolla sille, että ne olisi niin kuin kohtuullisia suhteutettuna siihen muutostarpeeseen, mitä esitetään siinä hakulomakkeessa, vähän yleiseen hintatasoon ja myöskin muiden hakijoiden esittämiin suunnitelmiin aiemmilla hakukierroksilla. Aiemmilta hakukierroksilta pystyy sen sanomaan, että kyllä sieltä semmoinen tietynlainen kustannustaso on löytynyt, missä ehkä kaikki toimijat ovat pystyneet olemaan. Että siellä ei ihan niin kuin suuria, viime kierroksillakaan ihan suuria heittoja ollut niissä kustannuksissa. Eli kyllä semmoinen markkinavoima siinä on, että se toimii kustannusten määrittävänä. Sitten esimerkkejä aiempien hakukierrosten hankkeista ja toimenpiteistä. Tuolla on tuo Ryhti-sivusto, jonne kannattaa mennä katsomaan. Avaakohan tämä itse asiassa sen mulle tähän. Se ei taida nyt jakaa sitä, eli tehdään näin. Mä mielellään näytän teille tämän sivuston, että ei mene ohi. Eli täältä Ryhti-sivusto. Jos olette ennen tutustunut tähän, niin hieno juttu, mutta tämä kumppanitestaukset ja osallistuminen sivusto, joka löytyy täältä esimerkit-kohdasta, tänne kannattaa mennä tutkimaan sitä, että mitä kaikkea näissä hankkeissa on tehty. Täältä löytyy aina päähakijan mukaan se, ja että minkälainen hanke, onko ollut siihen alueiden käytön kehitykseen vai sitten rakennustietoihin liittyvään kehitykseen. Niin täältä jos vaikka otetaan Jämsän hanke ensimmäisenä, täältä löytyy saatu avustusmäärä ja sitten myöskin, että minkälainen yrityskumppani siihen on sitten valikoitunut jossain vaiheessa. Täällä tehdään esimerkiksi tämmöistä Upiku Oyn kanssa tämmöistä selainpohjaista, tietomallipohjaiseen kaavatuotantoon ja yleisen paikkatiedonhallinnan ohjelmistoa. Jos olitte viime Ryhti-infossa, niin täältä Upikun edustaja esitteli sitä ratkaisua, mikä se voisi kenties tai millä tavalla he sitten niin kuin ovat mahdollistaneet sen, että voidaan tehdä tietomallipohjaista kaavatuotantoa. Siitä tallenne taitaa löytyä, jos haluaa käydä sen kohdan katsomassa. Tuolta löytyy linkki sitten tuohon noihin hakuihin, tai siis avustettuihin hankkeisiin. Kehotan menee tutkimaan noita ja pohtimaan, että olisiko siellä jotain, mitä voisi kenties hyödyntää omassa hankkeessaan, tai pohtia, että olisiko tässä ohjelmistoversio, joka valmistuu, jota voitaisiin sitten käyttöön ottaa yhdessä. Ja ottaa ehkä kenties yhteyttä näihin hanketoimijoihin, mitä siellä on. No niin, tähänpäs nyt näin. Ja tosiaan se, että jos teille tulee mieleen, että ne ei olisi pelkästään näitä käyttöönottoprojekteja, vaan nimenomaan olisi jotain teknisen kehityksen hankkeitakin vielä, niin sitten niissä on ne samat ehdot tosiaan, että ne on niitä ensimmäisiä, jotka teette mahdolliseksi sen, että uudet tiedonrakenteet muodostuvat sinne ja tietoa toimitetaan Ryhtiin, eli edelleen tähänkin myös on vielä avustusta saatavilla, ei pelkästään niihin käyttöönottoihin. Esimerkkejä näistä aiempien hakukierrosten hankkeista ja toimenpiteistä. Ne itse asiassa löytyy hyvin pitkälti niistä hankekuvauksista myöskin. Se, että tehdään sitä kaavaa sen virallisen tai kansallisen kaavatietommallin mukaisena ja pilotoidaan kunnan kaavoitusprosessissa. Eli se, että miten se vaikka niin kuin sujuu siihen teidän kaavaprosessiin, että sitä tietoa niin kuin toimitettaisiin sitten Ryhtiin tietyissä väleissä ja myöskin se, että miten sitä testataan vaikka siellä meidän validaattoripalvelussa, joka on Ryhtissä tällä hetkellä avoinna ja sitä pystyy käyttämään. Mainitsin sen Ryhti-infon tuossa äsken, niin siellä Seija Lonka-Sykestä myöskin demosi sitä, että miten sitä validaattoripalvelua käytetään. Sitten tosiaan yksi on ollut vaikka se, että tämä kansallisen tietomallien tietosisältöjä lisätään siihen kunnan rakennusrekisteriin ja sitten rajapinta tehdään Ryhdin ja rekisterin välille, että tieto kulkisi sieltä automaattisesti. Siellä on muutama hanke käynnissä tähän näin. Oliko muistaakseni Turun ja Tampereen hankkeessa tehdään tällaista, jos oikein muistan. Ja sitten näissä saattaa esimerkiksi olla käyttöliittymäsuunnittelua ja kehitystä, eli se, että ei olisi semmoinen ratkaisu, joka on hirveän vaikea, vaan nimenomaan tämä kaikki tietomallit, koodistot, sanastot, ne on sitä semmoista järjestelmäkehityksen
miten hyvin sen voi tehdä, on se, että sit siellä on hyvä käyttöliittymäsuunnittelu ja se, että se on tosi intuitiivinen, vaikka se uusi kaavoitusohjelmisto, että se opastaa sitten tekemään myöskin sillä uudella tavalla. Niin näitä toivotaan myöskin sinne, että näitä hankkeita kehitetään. Mutta se, että mä en luettele nyt näitä kaikkia eri toiminnallisuuksia, mitä on. Näitä voi katsoa myöskin tästä esityksestä jälkikäteen ja lukea niistä hankkeista. Niin ehkä tässä vinkkaan sen, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Eli kirjautua sinne osoitteeseen, se www.haeavustuksia.fi, ja varmistaa, että pääsee sen organisaation edustajana toimimaan ja hakemaan avustusta. Sitten tutustuu siihen hakukuulutukseen ja niihin hakuohjeisiin tarkemmin, että mitä tähän hakuun vaaditaan, että tulee hakukelpoiseksi sen hakemuksen myötä, että pääsee siihen arviointiin myöskin. Sitten, että tutustuu aiempien hakukierrosten hankkeisiin, jossa on tehty tätä yhteiskehittämistä, että miten organisaatio voisi hyötyä siitä tai kenties jatkokehittää jotakin kohtaa. Sitten teille saattaa olla ryhtimuutostuki tuttu, eli vuodesta 2023. 2022 meillä on ollut tämmöinen ryhtimuutostuki, eli siellä ollaan tarjottu toiminnallista tukea tämän uudistuksen tiedottamisesta ja läpiviemisestä, että mitä tämä oikeastaan niin kuin kuntien kohdalla tarkoittaa. Se on aloitettu tosi aikaisessa vaiheessa tätä ryhtihanketta, koska tässä on ollut paljon informaatiota lainsäädännöstä ja teknisestä kyvykkyydestä ja miten tämä omaksutaan ja mitä uusia velvoitteita tulee. Niin tämä projekti on sitten niin kuin, auttanut sen informaation levittämistä ja myöskin sitä, että siellä on tehty kuntakohtaisia toimenpideohjelmia, missä näkyy se, että mistä kannattaisi, niin kuin, minkälaista porukkaa ehkä kannattaa koota siihen tämän muutoksen läpiviemiseen kunnassa, kannattaa tarkistaa niitä nykyisiä järjestelmä- ja ohjelmistosopimuksia, millaiset ne on, mitä tällä hetkellä on käytössä, mikä oikeastaan on semmoinen tarpeellinen meidän vaikka lupavolyymiin tai kaavoitusvolyymiin nähden ja että miten näitä uusia velvoitteita otetaan käyttöön, niin tämmöinen on jokaiselle kunnalle tehty, joka on joskus aikoinaan vastannut semmoiseen lähtötasokyselyyn. Sitä voi tiedustella semmoista osoitteesta kuin heillä on oma sähköpostiosoite, se on mulla tuolla seuraavalla kalvolla, niin sieltä pääsee myöskin tarkastamaan sen, niin siitä voi olla hyötyä siitä toimenpideohjelmasta, kun katsoo, että mitäköhän kenties tulisi seuraavaksi tehdä. Sitten, että kartoittaa niitä kuntia ja maakuntien liittoja, joiden kanssa voisi aloittaa tekemään yhteistyötä tämmöisen hankkeen parissa.